Hyvä päivä olla minä, ai että, yeah, yeah. 4 lasi mulla on taka, milloin kohan tuoda mulle 5, yeah, yeah. Mimi astu sisäkäppä, hymyhuuli sano mulle, ai että, yeah. Miten se liikkuu, anna sille 10 pistettä, yeah. Hyvä päivä olla minä, ai että, ai että, ai että. Lasipullo en mä vedä aina vettä, mä oon CEO. Saanut paljon mutta bring me some more. Kun me ulos mun turvamies on valtiotaso. Paljon menetettävää, pitää kaikkia varoo. Insta täynnä mimme caps lockilla ne huutelee haloo. Koittaa tavoitella korkeimpaa tahoa. Ei ku tervetuloa vaan, täältä saa ihan mitä vaan.